Moi! Tänään on tiedossa erittäin käytännönläheinen video, jossa sä opit, miten selittää suomeksi kampaajalle tai parturille, millaisen hiustyylin sä haluat. Aloitetaan pitkistä hiustyyleistä. Jos sä haluat vaan pientä trimmausta ja poistaa kuivat latvat, sä voit pyytää, että tasoitetaan latvat. Mä pyydän aina, että niin vähän kuin mahdollista, koska mä kasvatan mun hiuksia. Jos sä haluat lyhyen tyylin, sä voit pyytää polkkatukkaa, joka on suunnilleen leukaan asti, joskus edestä vähän pitempi ja takaa lyhyempi. Jos sä haluat kerroksia, pyydä, että leikataan kerroksittain, tai sä saatat ehkä haluta otsatukan. Voi olla hyvä mainita, missä sulla on jakaus. Mulla on aina sivujakaus, koska keskijakaus saa mut näyttää ihan mun veljeltä. Jos sä haluat värjätä sun hiukset, sun täytyy tietenkin valita väri ja päättää, haluatko sä koko värjäyksen vai raitoja, tai ehkä balayage-värjäyksen, jolle ei mun tietääkseni edes ole suomalaista nimeä. Kun mulla oli mustat hiukset, kyllä, mä olin ihan goottiteininä. Mun piti aina värjätä mun tyvikasvu parin kuukauden välein. Jos sä haluat kiharat hiukset, sä voit ottaa permanentin, ja jos sulla taas on jo kiharat hiukset ja haluat vaihtelua, niin sä voit suoristaa sun hiukset. Okei, sitten lyhyempiin hiuksiin. Jos sä haluat ihan lyhyen tyylin, sä voit pyytää siilitukkaa tai jopa ajaa kaljuksi, eli kaikki hiukset pois. Nykyään Suomessa ja muuallakin on tosi suosittua leikata sivuilta vähän lyhyemmäksi ja jättää päältä pidemmäksi ja kammata hiukset taakse tai sivulle. Jostain syystä jääkiekkoilijoiden piirissä takatukka on tosi cool, eli muuten suht lyhyet hiukset, mutta takaa pitkät hiukset. Tässä oli kaikki hiussanasto, mikä mulle tuli mieleen. Jos teillä on muita esimerkkejä, niin kirjoittakaa kommentteihin. Ja mä en ehkä suosittelisi testaamaan teidän suomen kielen taitoa ekaa kertaa kampaajalla tai parturilla käydessä, koska lopputulos saattaa olla hieman erilainen kuin olit toivonut. Mieluummin ehkä näytät kuvaa siitä tyylistä, minkä sä haluat. Nähdään ensi videossa. Moikka!